oon Niina Lehtonen, 38-vuotias sisällöntuottaja, mediapalvelujen toteuttaja ja Stadin ammattiopiston opiskelija. Tällä hetkellä opiskelen tosiaan Stadin ammattiopistossa audiovisuaalista viestintää. Mun tärkeimpiin taitoihin kuuluu ehdottomasti ihmisten kanssa toimiminen. Mä oon hyvin visuaalinen ihminen. Koulutustausta on pitkälti lasten ja nuorten parissa. Osaan toimia tosi luontevasti kameran molemmilla puolilla. Mä heittäydyn mielelläni uusiin asioihin ja se on yksi mun osaamisalueista. Mä osaan tuottaa visuaalisesti selkeää ja vaikuttavaa sisältöä. Mä yhdistän luovuuden tekniseen osaamiseen. Työkokemusta mulla on tullut aiemmin sisällöntuotannosta omilla sosiaalisen median alustoilla. Tällä vinkillä säkin saat sun kaksoisleuan piilotettua. Ensin töpötellään tänne tätä bronzeria. Sitten laitettiin tommoset viivat ja häivytellään pois. Tällä hetkellä mä työskentelen yrityksessä nimeltä Verkostovoima. Mun vastuulla siellä on viestintä ja sisällön tuotanto ensisijaisesti lyhytvideon muodossa. Minkä takia ihmiset arvottaa menestystä ulkoisten asioiden perusteella? Mä jahtasin ennen näitä asioita ja nämä asiat saavutettua mä koin mullon todella tyhjäksi. Mä oon määritellyt itselleni menestyksen uudestaan. Ei se mitä teen, vaan kenen kanssa teen. Mä olen intohimoinen sisällön tuottaja, joka nauttii erityisesti yrityksille suunnatun sisällön tuottamisesta. Mä oon utelias ja kiinnostun monenlaisista asioista. Mun tavoitteena on kehittyä videokuvan tekijänä ja tuottaa visuaalista ammattimaista sisältöä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti kuullaan pian.